Oho. Noista kesän puheenaiheista mä tällä kertaa kommentoin vain kahta lyhyesti. Ensinnäkin, lähinnä kirjan perusteella nousi kohu siitä, että onko tasavallan presidentti kolkutellut toimivaltansa rajoja. Yksi valtio-oppinut ja taisi olla yksi valtiosääntöoppinutkin tohtori sanoivat, että kyllä vähintään rajoja kolkutella. No ei tietystikään. Totta kai presidentti saa mielipidejohtajana ottaa kantaa hänen mielestään kansakunnan kannalta tärkeisiin asioihin, vaikka ne ovat sisäpoliittisia. Mutta se, kun valtaoikeudet ovat supistuneet, niin se tarkoittaa sitä, että kun presidentti ottaa kantaa, kuten kaikki presidentit tulevat tekemään valtiopäivän avajaispuheessaan ja uuden vuoden puheessa ja muualla, niin se presidentin kanta ja sen kuunteleminen ei perustu presidentin vahvoihin valtaoikeuksiin, vaan presidentin arvovaltaan. Ja sitä valtaahan totta kai esimerkiksi presidentti Niinistöllä on runsain mitoin. Ei se ole mitään toimivaltarajojen kolkuttelemista, ylittämistä puhumattakaan. Sitten toinen juttu. Hallitus sai budjettiesityksessä valmiiksi ja vaikka mediassa puhutaan eniten maatalouden tukipaketista, joka oli merkittävä, ja veroista, jotka on merkittäviä, niin suurin yksittäinen panostus tuossa budjettiriihessä eli budjetissa päätettiin tältä osin nimenomaan tutkimukseen ja innovaatiotoimintaan. Tietystikään me ei väitetä, että nämä korvaa ne leikkaukset, jotka on aikanaan vaalikauden alussa tehty esimerkiksi koulutukseen ja tutkimukseen, mutta Petteri Orpon ja Sanni Grahn-Laasosen johdolla suunta on jo viime vuonna käännetty ja nyt tässä budjetissa se uusi linja eli panostaminen sinne jatkuu niin kuin pitääkin. Jaha, menisiköhän toi Noin. Ei pääse pölypatsasta sitten häiritsemään. Noin. Varsinaisesti mun piti puhua tästä, kun hallitus pyrkii helpottamaan pienimmissä yrityksissä yksilökohtaista irtisanomista, jolla tavoitteena on siis työllistämiskynnyksen alentaminen pienissä yrityksissä. Tällä uskotaan olevan myönteinen vaikutus työllisyyteen ja tiedetään olevan myönteinen vaikutus tuottavuuteen näissä yrityksissä. Nyt levitetään kaiken näköistä väärää tietoa, että jatkossa voisi pärstäkertoimen perusteella irtisanoa ja muuta. Höpö, höpö. Siis jatkossakin aina tarvitaan painava ja asiallinen peruste, josta hallituksen ja perusteluissa ja laissa on tarkemmin säädetty, mutta se asiallinen ja painava peruste, jonka olemassaolon aina tutkii tuomioistuinlaitos viime kädessä, jos tulee riitaa, niin se tarvitaan siis jatkossakin, mutta pienempien yritysten kohdalla se voisi olla hitusen vähemmän painava. Se, että muka voitaisiin ammattiyhdistystoimintaa, osallistumisen tai jonkun muun vastaavan syyn perusteella irtisanoa, sehän on valetta, koska samassa hallituksen esityksessä pidetään ennallaan se, muistaakseni työsopimuslain 7 luvun toinen pykälä, jossa kerrotaan, millä perusteella ei voi irtisanoa, ja tietysti ammattiyhdistystoiminta tai muu poliittinen toiminta on sellainen peruste. No nyt kysytään, että hyväksyykö ammattiyhdistysliike hallituksen esityksen? Ei hyväksy, mutta ei sen tarvitsekaan hyväksyä. Kysymys kuuluisi oikeasti niin, että hyväksyykö ammattiyhdistysliike, että Suomi on parlamentaarinen demokratia, jossa viime kädessä eduskunta säätää lait. Ja tästä on nyt kyse. Jos hyväksyy, niin se on ihan oikein, mutta jos uhkaa lakkoilla, uhkaa lopettaa meidän lasten opettamisen koulussa, uhkaa lopettaa sairaiden hoitamisen, uhkaa panna teollisuuden seisomaan, satamat seisomaan, eli yrittää pakottaa, siis pakottaa hallituksen perääntymään, niin silloin mielestäni ei hyväksytä sitä, että Suomi on parlamentaarinen demokratia, jossa hallitus ja eduskunta viime kädessä päättää lainsäädännöstä. Nyt pitää muistaa, mitä Lasse Laatunen, viisas mies, kirjoitti. Ammattiyhdistysliike on vastustajana armoton voimankäytössään. Ja totta kai hallitus joutuu myös tätä näkökohtaa miettimään, kun se pyrkii myös tällä tavoin työllisyyttä edistämään. Ei muuta, tällä kertaa. Moi!